Se on Vespa tässä, morjes. Mitä kuuluu? Tein tuommoisen pienen kirjoituksen Facebookiin ja siitä kun... No mä oon joskus tehnyt videon MPC:stä aikaisemminkin, mutta MPC:stä. Mutta mä ajattelin, että mä teen uudestaan, koska ootteko huomannut, miten tietynlaisilla foorumeilla tai eri foorumeilla ja keskustelupalstoilla on aina todella äänekkäitä ihmisiä, mitkä on todella kärkkäänä kommentoimaan aiheita, artikkeleita, linkkejä, videoita, joita he ei ole edes avannut. Eli tämmöiset ihmiset toimii täysin niiden tunnereaktioittensa varassa. Eli he on, yleensä tämmöiset on niin sanottuja NPC:itä, eli agenttismittejä, jotka ilmestyvät paikalle suojelemaan järjestelmää. Eli aina kun aihe on semmoinen, että se ylittää jonkun hyväksytyn normaalin, niin sitten ruvetaan käyttää sanoja kuin salaliittoteoretikko, hörhö tai muuta. Ja sitten se pyritään leimaamaan sanoa lyhyesti. Ne ei koskaan perustele sitä, koska ne ei ole avannut niitä linkkejä, ne on tutkinut sitä. Ne on se otsikkotasolla ehkä just jonkin verran lukenut sen jutun. Mutta ne ei ole loogisesti edes miettinyt sitä aihetta, vaan niille tulee se puolustusreaktio heti päälle, eli se Agent Smith astuu esiin. Mä luen tämän kirjoituksen, mitä mä kirjoitin Facebookiin. Oletteko katsoneet elokuvan Matrix? Siinä on Agent Smith. Agentti Smith voi ottaa käytännössä minkä tahansa ihmisen haltuunsa aina kun joku koittaa rikkoa illuusiota. Tulee Smith paikalle ja se kaikin voimin suojelee illuusiota ja vallanpitäjää eli järjestelmää tuossa elokuvassa. Huomatko mitään yhtäläisyyksiä tiettyjen ihmisten toiminnassa? Huomatko miten käytännössä tällaiset on ääriuskovaisia, mutta papin kautta Jumalan asemaa ajaa valtiojärjestelmä sen päättäjät ja eri jaostot, joita ei kuulu epäillä tai on hörö. Eli aina sieltä ylimmältä tasolta vaan otetaan se tieto poliitikoilta, tietyltä järjestöiltä ja niin edespäin. Huomatko, miten Smith ei koskaan perehdy aiheeseen, ei avaa tai tutki linkkejä, vaan ainoastaan kuluttaa energiansa sen asian kiistämiseen, jota ei ole tutkinut, ja samalla koittaa ampua sanansaattajan. Yleensä mahdollisimman äänekkäästi ja kantaansa perustelematta. No yleensä niistä kaikista äänekkäimpiä tyyppejä siellä. Ne, ketkä on kartalla, ne ei välttämättä edes kommentoi mitään yleensä. Jotkut kommentoisivat lähteä näihin kiistelyihin, mutta moni ei jaksa kuluttaa aikansa näihin Smitteihin, ja itse asiassa ei kannatakaan. Smitten mielessä niin illuusiota ei saa rikkoa. On pakko uskoa sitä, mitä sanotaan, ettei vaan menisi hörhöksi. Eli on se, mitä virallisista tahoilta tulee, niin siihen vain uskotaan. Ei edes tutkita muita aiheita. Ei voi missään mielessä. Jokainen valtiota vastaan sanova leima tavalehtelijäksi tai hulluksi on sitten ollut valtiolla töissä aikaisemmin tai ei. Eli kun näitä tietovuotoja ja muita tulee, David Grass ja näitä, mitkä on suoraan sanonut näin, sitten aina se tieto ohitetaan hörhöilyään pois, se on hörhöily tai joku, sitten aina palataan lähtöruutuun. Vaikka koko ajan tulee uutta informaatiota, niin palapelin palasia tulee aina lisää, mutta ne aina heitetään sivuun, että me ei nähdä sitä kokonaiskuvaa, koska ne pelkää, että se kokonaiskuva rikkoo se maailmankuva, mikä heillä on. Eli nyt esimerkiksi tuli tämä Pentagonin raportti, niin sehän oli, että ei heillä ole mitään tietoa, ei mitään olemassa. Ne porukat on niin katsonut, että siinä Pentagon sanoi, että ei ole mitään tietoa. No, David Grass on sanonut aikaisemmin valan vannoneena, että niitä aluksia ja muita on alussa, mutta nyt nämä jotkut sanoo eri tavalla, niin miksi sitten näitä pitäisi uskoa, mutta David Grass ei. Koska täällä on paljon, Steven Greer ja muut, näitä tietovuotajia on satoja, mitkä on ollut ihan, no taustat on tutkittu, ne on ollut valtioilla töissä ja muuta, mutta ne aina unohdetaan, aina siirretään aina sen sivukoppaan ja aina niin palataan siihen takaisin siihen illuusioon ja siihen ruotuun. Se on se, millä tavalla ne Smithit toimii. Heidän mielestä paras tapa tutkia asiaa on olla tutkimatta asiaa ja toistaa sanoja salaliittoteoreetikko, hörhö, jeesustelua tai muuta. Ja laittaa pää pensaaseen. Samalla pitää huoli siitä, ettei vaan kukaan katso aidan toiselle puolelle ja mieti itse tai ottaa itse asiasta selvää. Valtio sen jaostot voivat vain tietää totuuden, sitä ei pidä epäillä. Täten mitään ristiriitaista tietoa ei voi edes otsikkotasolla mietitä. Ehkä just otsikkotasolla, mutta ei pitempään. Saatika siihen perehdytä. Sen sijaan hyökätään tiedontuojaa vastaan. Kyseessä on tunnereaktio. Sitten monesti mennään siihen lähdekritiikkiä tämmöisenä, että ei tarvitse tutkia, koska Putin sanoi, että vessapaperi kannattaa käyttää, niin sitten se on just päinvastoin, kun Putin on väärä lähde, niin vessapaperi ei kuulu käyttää. Eli se logiikka menee niin kuin siellä semmoisella jännällä tasolla, ne ei ymmärrä sitä itse tietoa tutkia. Eli lähdekritiikki, okei, joo, tietotaso on ok, mutta tietokritiikki. Tutki sitä tietoa, vertaa sitä muihin, niin silloin sä pystyt muodostamaan sen kuvan. Okei, joo. Eli he hyökkää vaan sitten tiedon tuoja vastaan, se perustuu tunnereaktioon. Se ei perustu mihinkään loogisuuteen, koska
NPC ei tiedosta, että se on NPC, se ei halua tiedostaa sitä ja se ei myönnä, vaikka hänelle kertoisi ja näyttäisi sen oman toimintamallinsa. Se ei tunnista sitä, koska se ei kuulu sen koodiin. Se ei kuulu sen koodiin itse tutkiskelu. Ja asioiden erilainen näkökulmien tarkastelu ei kuulu sen koodiin. Smith ei halua hyväksyä sitä, että järjestelmä saattaakin olla valheellinen ja illusioita täynnä, reikiä täynnä. Se pelkää sitä, että järjestelmä romahtaa. Se ei halua katsoa niitä järjestelmäongelmia, koska se on täysin tunteitensa orja. Se on pelkojensa orja ja sen takia hän pistää aina pään sitten pensaaseen. Huomaatko sä, miten jotkut kommentoivat kovin kärkkäästi artikkeleita ja videoita, joita he ei koskaan itse katsokaan tulee? Mä oon nyt on aika paljon tietyillä foorumeilla käynyt, niin kuin pistänyt postauksia, ja mä ymmärrän, että ne menee jollain hatun yli, mutta se, että sitten porukka lähtee kommentoimaan asioita, mitä siinä itse artikkeleissa ei edes ollut, eikä väitetty, täysin omia oletustensa perusteella, ja sitten tuomitsee ne heti niin kuin näin, niin sehän on ihan NPC Smith-toimintaa. Se, että sä kiistät aiheen, mitä sä et ole otsikoa enempää, et ole avannut linkkiä, et ole kattonut videoa ja muuta, niin jos semmoisen kiistää, niin ei se ole tieteellinen lähestymistapa. Ja se on ironisesti just ne pyytää aina todisteita ja juttuja ja tällaista, kun ne ei suostu avaamaan sitä koko sitä artikkelia, eli miten ne voisi lähteä sitten tutkimaan todisteitakaan. Ja sitten, miten asiat voi todistaa itselleen, on se, että sun pitäisi lähteä tutkimaan niitä aluksen ristivertailla tietoja ja niin edespäin. Todisteitakin löytyy, ja olen niitäkin sitten, munkin kanavalla on kyllä se 3 tunnin luento, mikä on täynnä todisteita. Perehtyy nimenomaan todisteisiin, ihan DNA-todisteista lähtien. NPC ei koskaan kommentoi sitä itse tietoa. Ehkä ylimalkaisesti sitä otsikkoa leimaten sen, tai sitten sen leimaa sen viestin tuojan. Ne ei koskaan ole, että hei, tässä nyt sanottiin tämmöistä, että tällä planeetalla ja täällä on niin kuin, että koska ei ne voi sanoa siihen mitään käytännössä. Ne vaan niin kuin kieltää sen, että eihän niin kuin, ei tämmöisiä pleiadeisia ole tai jesustelu tai muuta. Alright, ne ei tutustu siihen aiheeseen. Se on tunteeseen perustuva toimintamalli. Jos aihe normaalista poikkeaa, niin se triggeröi Smithin suojeluvaistoon ja se alkaa suojelemaan sitä järjestelmää. Eli sillä on kova homma siinä. Ja se luulee aina olevansa oikeassa. Ja sillä, se luulee, että hänen oletus on se tiedon värtti, että ei hänen tarvitse avata artikkeleita tai tutkia, mitä ne sisältää. Koska hänen oletuksensa sitä sisällöstä on niin paljon suurempi. Ja, niin kuin, aika jännä, että varmaan ne sitten pystyy lukemaan jotain koulukirjoakin, että ne otsikosta olettaa, mitä se koulukirja sisältää, niin ne oppii sitten matikaa ja kaikki mahdollisesti. Okei, okay, joo. Eli sen koodi on se, että se suojelee omaa illusiotaan. Se ei pysty itsenäisen ajatteluun. Se ei pysty ymmärtävänsä olevansa koodi. Se ei ymmärrä sitä, että se toistaa vaan samaa toimintamallia. Itse tutkiskulle ei kuulu sen koodin. Se kieltää loppuun asti toimintamallinsa, vain harvas miteistä voi rikkoa koodinsa. Se vaatii itsenäistä kyseenalaistamista ja uuden toimintamallin oppimista, jotta siihen pystyisi. Eli pitäisi aluksi tutkia, avata ne linkit, tutkia niitä, perehtyä siihen lähteeseen, mitä muita tietoa se on antanut, ja sitten muodostaa se mielipiteen. Koska se joka postaa se artikkelin, niin se uskoo siihen tietoon, miksi se uskoo. No ehkä se on tehnyt sen tutkimusprosessinsa. Ehkä se sen takia postaa. Mä en ainakaan postaa mitään informaatiota, mitä mä näkisin valheelliseksi. Mut mä en myöskään tuomitse jotain heti valheelliseksi, mä vaan tutkin sitä taustaa, mä tutkin ennen kuin mä muodostan jonkun mielipiteen. Se, että jos mä postaan jotain, niin silloin mä oon tutkinut sitä jo. Esimerkiksi näitä Svaruun juttuja, niin on katsonut satoja videoita, on ristivertailusta muihin tietoihin vielä erilaisista. On niin kuin tutkinut aihetta paljon ja käytännössä on mahdotonta, että se valehtelisi. Ja sehän olisi todella helppoa, jos valehtelee, niin se aina puhuu itsensä pussiin. Ja se, että jos Svarulla on satoja videoita, Cosmic Agencylla oli 400 videota, Svarun omalla kanavalla on 200 videota, niin eikö se ole aika helppo todistaa sieltä valehtelijaksi sitten? Sieltä vaan ristivertaille tietoa. Koska keksivät asiat, ne ei pysy sen muistissa, koska ne on keksittyjä asioita, ne ei ole todellisia asioita. Niin se puhuu aina itsensä pussiin. Yleensä tunnin jo, kun saa nyt valehdella, niin se puhuu itsensä pussiin. Sen sijaan täällä on niin kuin satoja tunteja sitä matskua, ja siellä ei ole semmoista, mikä viittaisi siihen. Mutta sitä voi itse lähteä tosiaan miettimään ja tutkimaan, että jokainen muodostaa oma mielipiteen siitä.
Huomaatko, miten näitä smittejä on joka puolella, eri foorumeilla, eri palstoilla, Facebookissa, eri puolella, ja ne on yleensä niitä äänekkäimpiä. Ne yleensä tunnistaa siitä, että ne kommentoi jotain aihetta, ei kun ne kommentoi jotain niin kuin postausta, mutta ne ei kommentoi sitä sisältöä, mitä siinä postauksessa, artikkelissa, videossa on. Eli ne ei ole koskaan avannut sitä, ja sitten jos niiden kanssa lähtee keskustelemaan, niin kannattaa aina kysyä, että oletko avannut sitä linkkiä, oletko tutustunut tähän. Yleensä sitten ne vastaa, että en ole. Enhän minä tämmöisiin hörhöilyihin lähde. Niin kuin, että joo, okei, niin. Oletus ei ole tiedon värtti. Ja ne luulee aina tietävänsä kaikesta kaiken, ja juurikin tutkimatta he luulee tietävänsä kaikesta kaiken, mikä on aika ironista. Koska vain hörhö perehtyisi johonkin ja tutkisi asiaa avoimesti. Smith luulee tietävänsä jo, että, se on, että joku asia on totta tai ei. Se tietää jo, että joku asia on epätotta. Koska sillä on tietyt normaalin rajat, mitkä kuuluu sen koodiin. Se kuuluu sen koodiin, mitä se näkee sen maailmankuvansa, ja se pelkää, että se koodi rikkoutuu. Sen suurin pelko on se, että maailmankuva muuttuisi, tuhoutuisi, koska se pelkää itse olevansa hörhö, mitä sitä pelkoa se heijastaa muihin. Ja jokaisessa meissä on enemmän ja vähemmän NPC:tä. Meillä on tietynlaisia toimintamalleja, mitä me toistetaan. Me ei välttämättä olla kaikista tietoisia. Ja uusia asioita tulee, ja tunnistan itsessäänkin näitä jonkun verran näitä piirteitä, ja olen koittanut niistä päästä eroon, että mä aina pyrin tutkimaan aiheita ennen kuin mä muodostan niistä mielipiteen, ja on siinä omasta mielestäni aika hyvä. Sitten on tietynlaisia, mitkä ei vaan resonoi, sekin on ihan normaalia tietysti, että ehkä se on vähän smittiä, mutta tietyt kanavoinnit esimerkiksi, niin en mä niitä katso silleen, jos se on liikaa semmoista rakastamme sinua ja olet energiavaloa ja muuta. Mä tykkään enemmän semmoisesta niinku maanottuneemmasta meiningistä. Että ehkä mä oon siinä MPC, ehkä niillä on jotain, ehkä siellä olisi jotain opittavaa niissä kanavoinnissa sitten muullekin. Mutta mä en ole kanavointi-ihminen, mä enemmän katson näitä informaatioa, mitkä on niinku tieteellistä ja informatiivista, ja siinä on oikeasti jotain konkreettista, kerrotaan millaista siellä aluksilla on, millaista teknologiaa se on ja muuta. Että se ei ole semmoista niinku kumpulihöttöä, mitä nämä kanavoinnit on. Mutta se on se mun juttu. Ja monissa kokeissa on osoitettu, että monet ihmiset oikeasti on NPC:tä. Jonkun arvion mukaan jopa 80% ihmistä on NPC:tä. Ne ei pysty itse tutkiskelemaan. NPC non-player character, eli se ei pysty itsenäisen ajattelun itse tutkiskelemaan. Aina, onko joku tutkimus tästä olemasta? Mitä Nohynek on sanonut? Mitä nämä on sanonut? Mitä on tämä sanonut? Ne ei pysty tutkimaan sitä niin kuin sieltä perehtymään asioihin ja tutkia eri näkökulmista, vaan ne katsoo aina sieltä, mikä on se oikea lähde, missä pitää katsoa. Ja mitä mun pitää kuunnella? Se on se juttu. Ja on eri, näissä useissa sosiaalisissa kokeissa on todettu, että noin 2% ihmisistä on NPC:tä. Ne pelkää eniten laumasta, erkaantumista, erottavaisuutta. Vaikka ne tietää tekevänsä väärin, niin ne myös tekee väärin vain sen takia, että ne miellyttäisi muita. Esimerkiksi on se viivatesti, kun tehtiin, että siinä on niin kuin 5 näyttelijää ja yksi on se, mikä on siinä tietämättä siinä kokeessa. Eli ne on kaikki pyydetty siellä luokkaan ja se luulee, että kaikki muutkin on siellä niin kuin. Ja sitten kysytään yksitellä, että mikä näistä viivoista on pisin. Ja selvästi se yksi viiva on, se C-viiva on pidempi ja ne muut on pienempiä. Se on selvästi, mutta kaikki sanoo sitä ennen A. Ne 4 muuta, mitkä on siinä niin kuin otettu mukaan, että niitä, ne sanoo A. Mikä on se pieni viiva, niin siinä on 2 pienempää viivaa, ne sanoo, että A on se, mikä on selvästi pieni viiva loogisesti ja omilla silmillä näkee, että se on lyhin viiva, niin ne sanoo, että se on pisin viiva, vaikka C on se pisin. Kun ne 4 on sanonut sen, niin se 5 vähän epäröi ja sekin sanoo A. Eli se ei luota enää omiin silmiinsä. Tai se luottaa, mutta se ei halua erottautua joukosta. Sitten on se testi, missä oli niin kuin lääkärissä istumassa porukkaa tuolella, ja sitten tulee väliin sellainen ääni, niin sitten porukka nousee ylös, ja kun se ääni tulee, sitten istuu alas. Ja sitten joku se aluksi katsoo, ja sitten sekin rupeaa tekemään sitä, sitten se kysyy, että miksi täällä tehdään tätä? No, tämä kuuluu tehdä. Sitten se vaan tekee sitä kyseenalaistamatta. Sitten on se testi, missä on laitettu tyyppi, se on semmoinen niin kuin koetilanne, että hänet on otettu sinne, että mahdollisesti pääsisi töihin sinne. Ja siellä on ikkunan takana on tyyppi, mikä on semmoisessa tuolissa, mistä tulee, mikä tuottaa sähköä. Ja sitten silloin se istutetaan semmoisen laitteen eteen ja se sanotaan, että se on niin kuin 2,5 lasia, että se toinen ei näe sua. Ja että tässä on niin kuin volume, että kuinka paljon pitää antaa sähköä. Ja sitten siinä on semmoinen auktoriteettihenkilö, mikä on niin kuin tämmöinen lääkäri,
ja hyvin tämmöinen, hänellä on auktoriteetti ja hänellä on niin kuin tässä. Ja hän sitten sanoo, että okei, laitapa kymppi sille. Ja se laittaa kymppi. Ja se on se pienen sähkösokki, se pienen, tiedätkö. Ja sitten se loppupeen lopuksi se antaa sillä kymppi, se antaa 20, se antaa 30 niespäin. Ja sitten siellä lukee, että, niin kuin, että yli 50 on hengenvaarallinen. Siinä laitteessa lukee, missä on ne numero. Ja kun se on 40, se laittaa se 40, kun se käskee. Sitten sanoo, että laitapa 50. Sitten se on, en mä tiedä, kun laita 50. Minä tiedän nämä asiat täällä paremmin. Minä otan kaiken vastuun ja tälleen. Niin sitten se laittaa 50, sitten se loppupeleissä laittaa 100 sinne. Se antaa kuolettavaa annuksia, sitten toinen tärisee siellä, sitten se niin kuin näyttelee tsedelaa. Eli ihmiset on valmiita jopa tappamaan toisia auktoriteetin edessä. Se on NPC-toiminta. Ne ei pysty itsenäiseen ajatteluun, ne ei pysty haastamaan sitä järjestelmää. Tämä on se ongelma tässä meidän järjestelmässä, minkä takia on tullut muuttaa tätä. Ja ihmisiä on kauan pidetty unessa tämmöisellä lauma-ajattelujutuilla ja muilla. Ja tämä oli tietynlainen koe, oli nämä K-piikit, kuten tiedetään. Jotkut siinä meni täysin hommien mukaan, jotkut meni enemmän ja vähemmän, mutta se aika moni heräsi siitä, että ei ottanut kolmansi, neljänsi, viidensi, tajus, että hei, että ehkä jos se aina sattumalta mutatoituu silloin, kun uusi piikki annetaan, niin tai joka vuosi, niin eihän se kerkeä sitten auttamaan, koska ensi vuosi tulee, niin sitten sun pitäisi ottaa taas uusi, mutta sitten se ei kerkeä vaikuttaa vielä, sun pitäisi ensi vuonna ottaa, se ei kerkeä vaikuttaa, kun se mutatoitu ja taas mutatoitu, niin porukka tajusi, että toi oli kusetusta koko homma. Mutta joo, tämä oli tämmöinen, ja kannattaa miettiä, kuinka paljon noudattaa auktoriteetteja, kuinka paljon miettii itse, ja uskaltaako tutkia jotain uutta tietoa ennen kuin tuomitsee sen. Okei, mä ymmärrän, mäkään en ole tässä täydellinen, tulee joku video, missä lukee taas jotain, että okei, nyt vaan tämmöinen kanavoitin taisi jostain enkelienergiasta, niin ei itsellekään vielä uppoa kaikki. Mutta se, että kun nämä on aika niin kuitenkin tieteellisiä asioita, nämä avaruusjutut muun muassa, mitä mä oon postailut, niin nämä tietyt smitit ei tykkää siitä, että joku väittää, että on toisella planeetalla elämää, ja sitten kerrotaan tarkkaan, mikä se planeetta on, missä sijaitsee, millaista se elämä siellä on, miten ne kolonisoi ja sen ja muuta. Se on ihan niin kuin tämmöistä jalat maassa olevaa tieteellistä tietoa. Niin se on skifiä, koska maapallon ulkopuolella ei ole elämää, ja jos onkin, niin ne ei ole vieraillut täällä tai muuta, ja koska sitä ei ole todistettu, että ne on vieraillut täällä. Et mä en tiedä, mielestäni kävi eilen kakkalla, mutta kun mä en ole todistanut sitä, niin se ei varmaan ole sit mahdollista. Et siellä pitäisi joku tieteellinen tutkimus tehdä siitä, että mä kävin eilen kakkalla, ottaa joku näyte sieltä pöntöstä ja vielä. Plus miten mä todistan, että se oli just eilinen kakka, sehän voi olla vaikka viikko sitten tehty tai tänään tehty, että niin kuin, ymmärrätkö sä, millä tasolla tämä, niin kuin tämä keskustelu on. Mutta mä herätän tässä nyt ajattelemaan itsenäisesti ja miettimään myös sitä, että onko mahdollista, että myös teissä, tai mietin omalta kohdalla, että onko mahdollista, kun ekan kerran kun mä kuulin, että 80% ihmiset on NPC:itä, sitten mä rupesin miettimään, että tarkoittaa sitä, että niin kuin 4/5 mun kavereista olisi, ja se tarkoittaa sitä, että suurella mahdollisuudella minä itsekin olisin NPC, josta luku pitäisi paikkaansa. Ja mä rupesin miettimään sitä, ja mä tajusin, että aivan, että kyllähän minussakin on tietynlaisia opittuja tunteeseen perustuvia toimintamalleja. Ja mä rupesin kyseenalaistamaan niitä myöhemmin, niin kuin näkee, että okei, joo, tietyllä tavalla näitä on kyllä olemassa. Vaikka mä oon ollut ensin oman tien kulkija, kyseenalaistaja, kriitikko, työtön. Se on muuten aika harva uskaltaa olla niin kuin omasta halusta tietoisesti työtön. Ja mennä siihen päähän ei ole välttämättä kauhean mukavaa muuten sekään, sen sanon, mutta olen tehnyt itse aina, olen päättänyt omaa aikatauluni, niin en ole orja, en suostu 8-4, mikä onkaan systeemiin. Mä en myy mun aikaani pois. Mieluummin mä sitten elän vaikka pienemmällä. Se on se mun, mitä mä oon tehnyt omalla tavallani. Omalla systeemillään. Nyt on nämä yhdistyksen jutut siinä samassa ja muuta. Että on aina löytänyt se oman tieni sitten kyllä. Mä jätän nyt sut miettimään, että oletko sä agentti Smith, puolustatko se järjestelmää, vai oletko sä Neo, joka on tullut tuhoa se järjestelmä, jotta me voidaan rakentaa se uusi parempi järjestelmä. Me voidaan rikkoa se illuusio, missä me ollaan. Se on se homma. Oletko sä huomannut näitä kyseisiä Smith-toimintamalleja, että joku kovin äänekkäästi tulee puolustamaan järjestelmää? No varmasti oot. Niin edespäin. Et me tarvitaan kyllä niitä tunteita, mutta me tarvitaan myös loogisuutta, me tarvitaan asioiden tutkimista ja muuta. Älkää hätiköikö liikaa asioissa, tutkikaa niitä ensin. No. Niin edespäin. Ja se, että jos on joku uusi aihe,
ja kärkkäistäminen ei kommentoi, vaan niin tietäisi siitä kaiken, niin se on yksi hälytysmerkki. Mä teen välistä, mä tunnustan itsessäni. Facebookissa välillä jossain tulee joku uusi aihe tai joku kuva jostain ja autosta ja muuta, niin sitten mä menen kommentoimaan kärkkäistä. Eikö se on näin? Ja sitten kun mä katsonkin vähän tarkemmin sitä, kun ai, mä olin kuitenkin väärässä, tai ihan tuolla olikin kolmiotolla takana tai jotain tällaista näin, tiiäksä, että kovista luulee tietävänsä muita paremmin myös tietyissä asioissa, mutta olen sitten kyllä aika monissa asioissa on tietoinen sillä tavalla, että olen tutkinut paljon ja teen niitä videoita sen takia juuri, että olen tutkinut asioita. Ja silti saatan olla väärässä. Se on mahdollista. On mahdollista, että Svaruukin on huijaus. Se on isompi tuotanto kuin Star Warsin strategit yhteensä. Siellä on niin kuin satoja videoita, yli 100 tuntia videomateriaalia, mitä onkaan. Eli se on niin kuin suurempi tuotanto kuin Star Trek ja muut, ja se on yksi ihminen tehnyt. Ja sitä informaatiota on niin paljon, että miksei se ole jäänyt valheesta kiinni? Miksei ketään todistanut, että se on valhe? Se on aika helppo keissi nyt niin kuin osoittaa toteen. Miksi ne, jotka väittää sitä valheeksi tai hörölyksi, on juuri niitä, mitkä ei ole katsonut? Ehkä jopa yhden videon osittain katsoneet näistä. Yleensä ne on se 0-1 video katsonut, suurin osa 0 videoa, jotka näitä kommentoivat, että se on höröily. Mikä on aika ironista. Se ei ole tieteellinen lähestymismalli. Mä oon katsonut yli 100 videota, satoja videoita. Ja kaikista en tietenkään ole tehnyt videota enkä kommentoinut, mutta on aika hyvistä palapeliä koostanut ja en mä löytänyt siellä mitään semmoista valehteluun viittaa tuossa ristiriitaisuutta, koska se on helppo kyllä huomata, jos joku valehtelee. Että siellä niin kuin keksii koko uutta ja uutta ja uutta, se tarina muuttuu ja muuttuu ja muuttuu, mutta tuossa se on pysynyt samana, siinä on ne samat henkilöt, siinä on samat hahmot, siinä ei ole pelkästään Svaruu, siinä on ne useampi Svaruu. Se on toinen tarina, miksi niitä on useampi, voidaan sanoa vaikka, että ne on sisko tai jotain, mutta sitten on ne lentokapteenit, Kila ja mitä muita. Siellä on sitten välillä vaihtuu porukka, välisinä tulee niitä muita lajeja myös. Ja niin edespäin. Se Toleka on se aluksen nimi ja niin edespäin. Ja ne on tällä hetkellä maapallon kiertoradalla. Välinä on kuupimellä puolella. Niin edespäin. Ja se on ihan loogista, ymmärrettävissä olevaa tietoa. Sitä voidaan ristivertailla ja muuta. Ja no, mä oon nyt ehkä puhunut tässä tarpeeksi. Oletko sinä Agent Smith vai oletko sinä tullut tuhoamaan tämän järjestelmän, mutta voimme rakentaa uuden järjestelmän. Oletko sinä Neo vai Smith? Nähän tulee vielä videoilla, jos tämmöiset videot kiistaa, niin voi tykätä. Videota saa jakaa. Suomen kaikissa liittoon saa liittyä. Aini, mulla on tässä muuten pääkallo. Tässä on muuten vähän isompi. Tämä on ehkä vähän liian iso koru, mä ajattelen, että toisiaan hienon näköinen, mutta tämän saa puitattua paremmin. Täällä on tämä yksi. Aina pitää vähän videoilla näyttää näitä. skl.etsy.com. Nopeat vielä hitaat. Ja hitaatkin saattaa vielä, jos on tarpeeksi pätäkkää. Mutta hei, nähdään tulevilla videolla. Kiitos, että katsoitte ja nautitaan elämästä. Se on morjens.